Huomenta, huomenta. Huomenta Päitä. Mitäs sulla siellä salaisissa kansioissa tällä kertaa on? No kuule, tänään meidän pitäisi auttaa erästä henkilöä tiukassa paikassa. Hän nimittäin joutuu luopumaan rakkaasta perheenjäsenestä ja muuttuneen elämäntilanteen takia. Okei, voi vitsi, ne on aina niin raskaita hetkiä, mutta siis joskus luopuminen on suurinta rakkautta, mitä voi olla. Minkälaisesta autosta on kyse? No, tää on tämmönen Audi A4. Oo, arvokas vanha rouva. Minkälainen tyyppi hän on? Tää on pitkän elämänsä aikana vaihtanut jo tosi monta kertaa kotia. Ja sen takia lämpenee uusille ihmisille ehkä vähän hitaasti. Mutta sit kun tää oppii luottamaan, niin siitä saa todella hyvän kaverin. Ja nyt se olisi uutta eläkekotia vailla. Okei, kuulostaa hyvältä, niin lähdetään tutustumaan tähän kodinvaihtajaan. Tää oli mun ensimmäinen auto. Meillä on kehittynyt ihan todella erityinen suhde. Mä oon asentanut tonne taakse spoileria ja laittanut subbaria takakonttiin ja tuntuu todella vaikealta luopua. Oi, mites täällä sujuu? Aika raskastahan tää on. No, mikä nyt johti tähän lopputulokseen sitten? Mä joudun muuttaa opiskelujen perässä ulkomaille, niin nyt pitää sitten löytää tälle koti, jossa on tarpeisiin vastattaisiin. Niin, tämähän vaatii säännöllistä Wunderbaumien vaihtoa ja karvanoppien pölytystä, mutta mä lupaan, että me tehdään Laurin kanssa parhaamme, että me löydetään tälle täydellinen loppuelämän koti. Joo, hyvä. Sun pitäisi tulla pois sieltä. Sitten kun siltä tuntuu, niin... Kamuksin ammattilaiset laittoi hihat heilumaan. Eikä aikaakaan, kun meidän vanhalle rouvalle löytyi uusi rakastava koti. Hän pääsee viettämään leppoisia eläkepäiviä Kouvolaan, jossa Assarinksa tulee tutuksi, eikä Wunderbaumeista ole pulaa. Tälläkin kertaa auto löysi kodin. Nähdään seuraavassa jaksossa. Heippa!